Joo, eli mun lempigrilliruoka on ehdottomasti joko pulled pork, minkä mä sitten viimeistelen grillissä, tai sitten ihan barbecue ribs. Mä nautin näistä grilliruoista perheeni ja tietenkin poikaystäväni kanssa, totta kai. No mä ehkä tykkään eniten maalla grillailla, että se on se ehkä mun lempilokaationi, että mä en niinkään oo sähkögrillin fani tuolla stadissa parvekkeella, mutta maalla kyllä. Omat grillaustaidot on suht kondiksessa, ainakin omasta mielestä, että kyllä se onnistuu. Palossa. Ei. No ehkä mä sanoisin sen yleisimmän, että esimerkiksi kun ripsejä grillaa, niin on varovainen sitten koko ajan, ettei se pala, kun siihen on laitettu se barbecue-marinadikin päälle. Että se palaa tosi nopein, niin sitä pitäisi pitää aina silmällä. Ja sitten aina grillissä niin ne ulkoreunat on sitten viileämpiä. Että ei kannata ihan kaikkea lihaa siihen keskelle pistää, koska se kärähtää hyvin nopeasti.